joku koira haukkuu. Ilman varma tulevat muuteksi. Pistä sulle palkkamolle. Nyt se. Otatko niin? Eikö sä Virvokka ukki? No minkälainen runo se on känkkäränkällä? Ilman varman tuolla. Terve. Tulevat muut. Pizza sulle palkkamolle. Niinkö? Onhan se kuva niin. Minä otin kuvan. Nyt pitää palkka antaa sulle. Kiitos. Sinne tuli iso palkka.